Tervetuloa! Omistamme nyt seuraavat 9 minuuttia sinun ja työtovereidesi työturvallisuuden parantamiselle seuraamalla tapaustutkimusta kuolemaan johtaneesta työtapaturmasta. Suomessa sattuu yli 100 000 työtapaturmaa vuodessa, joista arviolta 1000 on vaarallisten aineiden aiheuttamia. Näistä onnettomuuksista 1/2 aiheutuvat kemikaalin kosketuksesta ihoon tai silmiin ja 1/3 hengitysteiden kautta. Useat tämän tyyppisistä onnettomuuksista tapahtuvat tehtaissa, prosessi- tai valimotyöntekijöille. Loukkaantuneista noin 45% on alle 35-vuotiaita. Viimeisen 10 vuoden aikana kemikaalit ovat aiheuttaneet kuolemaan johtaneen onnettomuuden joka toinen vuosi. Ruumiilliset vahingot ovat onneksi harvinaisia, mutta aineelliset menetykset ovat yleisempiä. Valtaosa näistä onnettomuuksista voitaisiin estää käyttämällä oikeita varusteita, kouluttamalla ja hyvällä turvallisuusjohtamisella. Tänään tarkastelemme kaasun ja staattisen sähkön vaaroja. Kello on 5.30 aamulla ja katso, joku on jo matkalla töihin. Ennen työn aloittamista tulee huomioida lukuisat riskitekijät, muun muassa sääolosuhteet, käytettävät kemikaalit, varusteet ja työskentelyolosuhteet. Kello on 6 ja on aika aloittaa työt. Kokeneen pintakäsittelijän ensimmäinen työtehtävä on maalata potkurin rungon osia korkeapaine maaliruiskupistoolilla. Osat oli tuotu maalaamoon edellisenä päivänä. Turvallisuussyistä maalit ja liuottimet säilytetään varastossa, josta maali johdetaan putkea pitkin maalaamossa sijaitsevaan korkeapainepumppuun. Ulkona on puolipilvistä ja lämpötila on -2 celsiusastetta. Kaikki valmista, on kahvitauon aika, mutta ensin maaliruisku pitää upottaa pesuliuottimeen ja vaihtaa päälle mukavammat vaatteet. Mitä riskitekijöitä tilanteessa mielestäsi on? Mitä juuri tapahtui? Kelataan taaksepäin ja käydään onnettomuus läpi tieteellisestä näkökulmasta. Tynnyri, joka oletettiin tyhjäksi, sisälsi vielä vähän epoksiohennetta. Epoksiohenne OH17 luokitellaan helposti syttyväksi nesteeksi. Tämän kaltaiset syttyvät nesteet höyrystyvät helposti, kun ne jätetään avoimeen säiliöön huoneen lämpöön. Tynnyrin korkki oli auki, joten oletettavasti liuotinseos oli pääasiassa höyrystynyt. Kun höyry sekoittuu ilmaan, se voi aiheuttaa räjähtävän kaasuseoksen. Tulipalon tai räjähdyksen todennäköisyys kasvaa entisestään, jos tilanteessa voi kipinöidä. Miten kipinä syntyi? Kun ihminen kävelee, hän tuottaa staattista sähköä jokaisella askeleella. Staattinen sähkövaraus kasvaa vaatteiden koskettaessa kehoa sekä kitkasta kengän pohjien ja maan välillä. Staattinen sähkövaraus voi muodostua myös induktiolla. Induktio tapahtuu, kun sähköstaattinen varaus siirtyy varautuneesta esineestä sen sähkökentän kautta ihmiseen. Esimerkiksi henkilöön, kun hän tulee maaliruiskun läheisyyteen, joka on positiivisesti varautunut putkessa korkealla paineella virranneen maalin takia. Käytännössä staattista sähkövarausta muodostuu aina, kun ihminen tai esine liikkuu. 2 tekijää vaikuttaa siihen, kuinka paljon sähkövarausta muodostuu. Ilman kosteus ja resistanssi maan ja ihmisen välillä. Staattinen sähkövaraus on todennäköisempi kylminä talvipäivinä, jolloin sisäilman kosteus on lämmityksen takia alhaisempi kuin lämmityskauden ulkopuolella. Positiivinen varaus ihmisestä purkautuu usein, kun ihminen koskettaa tai menee lähelle negatiivisesti varautunutta esinettä. Ymmärtääksemme, miksi kipinä aiheutui, meidän täytyy myös ymmärtää, mitä maadoittaminen tarkoittaa.
Maadoittaminen on sähkövarauksen siirtymistä esineestä maahan. Jopa pienellä laiminlyönnillä tai yksinkertaisella virheellä voi olla vakavat seuraukset. Seuraamalla näitä yksinkertaisia ohjeita voit välttää valtaosan tämänkaltaisista onnettomuuksista. Ensimmäiseksi, estä räjähtävän kaasuseoksen muodostuminen. Työtiloissa tulee olla kohdepoistot, suljetut prosessit ja ilmanvaihto. Pidä kaikki kemikaaleja sisältävät säiliöt suljettuina, jotta höyry ei pääse karkaamaan. Räjähtänyt maalietetynnyri oli ohjeiden vastaisesti sisällä maalaamossa. Sen oikea säilytyspaikka olisi ollut maalivarastossa. Kemikaalit tulee säilyttää aina niiden säilytykseen suunnitellussa varastossa. Toinen merkittävä räjähdyksen tapahtumiseen vaikuttanut tekijä oli staattisen sähkön muodostuminen. Henkilön liikkumisesta syntynyt positiivinen sähkövaraus purkautui välittömästi, kun henkilö meni negatiivisesti varautuneen tynnyrin lähelle. Sähkövarauksen purkautumisesta aiheutui kipinä, joka sytytti kaasuseoksen, ja tämän seurauksena tynnyri räjähti. Sähkövarauksen muodostuminen voidaan estää käyttämällä oikeanlaisia antistaattisia varusteita. Tämänkaltaisissa työskentelyolosuhteissa täytyy käyttää antistaattisia kenkiä. Antistaattiset kengät yhdistettynä antistaattisiin työvaatteisiin olisivat voineet estää räjähdyksen ja pelastaa hengen. Tärkeitä turvatoimenpiteitä ovat lisäksi työtilojen siistinä pitäminen sekä maadoituskaapelien käyttäminen. Työtilat tulee pitää puhtaana ja tarkistaa säännöllisesti. Maalitahrat toimivat eristeenä ja estävät pintojen sähkönjohtavuutta. Tärkeintä on muistaa, että kaikki metalliosat ja säiliöt ATEX-tiloissa ovat asianmukaisesti maadoitettu. Hätäsuihkun parempi sijoittelu olisi myös voinut säästää paniikissa olevan työntekijän hengen. Turvallinen työympäristö ja työmenetelmät on varmistettava säännöllisillä tarkastuksilla. Seuraavaksi, noudata työpaikan sääntöjä ja ohjeita. Kun pintakäsittelijä meni kahvitauolle saatuaan maalaustyönsä valmiiksi, hän vaihtoi mukavampaan vaatetukseen. Hän teki virheen, kun ei vaihtanut antistaattista työasua takaisin ylleen. Työpaikan työmenetelmien laiminlyönti yhdistettynä inhimilliseen virheeseen olivat syynä sille, että hän palasi maalaamoon väärissä työvaatteissa. Maaliruisku pitäisi ohjeiden mukaan pestä välittömästi maalaustyön valmistuttua ja henkilöllä pitäisi olla antistaattiset varusteet yllään. Vaarallisten tehtävien turvallisen tekemisen säännöllinen harjoittelu ja riittävä koulutus niiden tekemiseen ovat ensiarvoisen tärkeitä. Työntekijöillä pitää olla kattavat tiedot riskeistä sekä riittävät taidot töiden turvalliseen suorittamiseen. Monet tekijät edistävät työpaikan turvallisuutta, mutta tärkein niistä kaikista on asenne. Pidetään huolta omasta ja toisten turvallisuudesta, jotta pääsemme kaikki turvallisesti kotiin päivän päätteeksi.